Petri, miten meni kisat? Ihan vituiksi. Ei ole mitään sanottavaa. Jäin nilkkalukkoon, minkä tiedän, miten se puolustetaan, mutta en puolustanut. Hävisin ihmiselle, jonka pystyn voittamaan, ja aloitinkin hyvin, mutta ei lähtenyt, ja tässä on tulos. No niin, syttä.
Miten meni kisat? No tota, kaksi hyvää matsia voitiin ja sitten quarterista ulos tota, olisiko se nyt ollut sitten M3 ruskeaväissä se jätkä, kenelle mä hävisin ja tota, oikeesti niinku hyvä kisa sinänsä meikäläiseltä, mutta aina se harmittaa tolleen hävitä, varsinkin kun mä hävisin jossain minuutissa, mutta sitä ennen tuli hyvät matsit, voitiin ekan 9-0 ja mauttasin sen jätkä ja tokassa vedin nilkkalukon, niin oikeesti ihan hyvät matsit. Tietenkin olisi harmittaa, kun oli niin lähellä se elämä on life. Eli tosiaan nyt meillä on kisamassa ollut Masters-ikäluokkien kilpailijat sekä sitten ruskeen yleisen sarjan urheilijat. Ja mastereista tuli yksi mitalli, eli Lipsasen Toni otti hienosti hopeata omassa sarjassaan, mutta sitten meidän ruskeavöiset miehet niin jäi niukasti sitten mitallien ulkopuolelle, että siellä oli hyviä suoritteita, mutta sitten oli myös paljon jäi taas juttuja, mitä sitten pitää korjata, kun päästään takas Suomeen, takas sorvin ääreen niin sanotusti. Hyvä, eli sitten meillä on vielä tosiaan nyt Lahden kisaporukalla on kisat paketissa ja meillä on nyt viikonloppuna vielä jäljellä nuorten sarjan kaksi sinivöistä kisaajaa eli Sara ja Edvin sekä sitten mustavöiset masterit eli Teli ja Marika. Eli tsekataan niiden tuloksia sitten pikkusen myöhemmin.